Hei, mä oon Johanna Nurmimaa ja tervetuloa uuden videoklipin pariin. Me jatketaan chakramatkaa ja tänään on vuorossa solar plexus. Solar plexushan on oman voiman keskus, sitä sanotaan myös sisäiseksi auringoksi. Ja solar on myös tunnekeskus ja tunnelukkokeskus. Solarin kautta me reagoidaan hyvin paljon muiden tunteisiin. Ja solarissa on psyykkiset rajat. Ja tähän liittyy muiden tunteisiin muun muassa sillä tavalla, että me ei välttämättä eroteta, mikä on toisen tunne ja mikä oma tunne. Elikkä me liian avoimesti ehkä aistitaan toisen tunneilmastoa tai jonkun tilanteen tunneilmastoa ja se tarttuu meihin. Ja sen takia on hirveän tärkeää oppia erottamaan toisen tunne ja oma tunne. Ja erottamaan myös niin kuin toisen asiat ja omat asiat. Ja sehän on sitä tietyllä tavalla terveiden rajojen asettamista. Jos ne, on puhunut aikaisemminkin, mutta jos ne rajat on heikot, niin silloinhan me saatetaan tehdä enemmän toisten eteen asioita kuin oman itsemme eteen. Me laitetaan toiset itsemme edelle, vaikka ainahan meidän itse pitäisi terveellä tavalla olla etusijalla, jotta me luotaisiin terveet rajat ja pysyttäisiin siinä omassa voimassa. Kyllä mullakin on varmasti monet jalanjäljet jäänyt mun solariin, kun mä oon antanut ihmisten joskus kauan sitten kävellä itteni yli, koska mussa eli se pieni miellyttäjä ja mä en oikein osannut sanoa ei, mutta mä oon työstänyt sen asian. Solar on myös vihan keskus. Ja sanotaanko nyt näin, että otin tuon esimerkin, että jos meillä on paljon tilanteita, että meidän yli kävellään, me annetaan sen tapahtua, niin meihin jää se pieni kalvava tunne siitä, että tämä ei ole kivaa. Ja me saatetaan paisuttaa sitä tunne kasvaa lopulta vihaksi. Ja sen takia oman voiman edellytys, henkisen kasvun edellytys, mä toistan itseäni, niin on se, että me tunnistetaan ne juurisyyt asioiden takana. Mikä saa minut käyttäytymään näin? Mikä saa minut esimerkiksi ottamaan elämääni ihmisiä, jotka ei ole mulle hyväksi? Mikä on se tunne siellä pohjalla? Se on avain muutokseen ja tietoisuuden kasvuun. Monet tuntee sanonnan, että kun joku asia, ikävä asia tulee yllättäen, niin se on niin kuin nyrkkipallea, osuu niin kuin nyrkkipalleaan. Se on hyvin kuvaava. Solarissa on energiasidokset. Mehän ollaan napanuoralla kiinni meidän äidissä. Ja se energiasidoshan on meillä edelleen. Ja jos esimerkiksi äitisuhde ei ole ihan tasapainoinen, niin saattaa olla tarpeen ihan tietoisesti katkaista se henkinen napanuora. Tai me ei välttämättä aina tulla ajatelleeksi sitä, että jos joku vaikea parisuhde päättyy, niin me heivataan ne omat kamat sieltä ulos. Mutta on tärkeää katkaista ne energiasidokset siihen tyyppiin, jos se on meille hyväksi. Koska muuten me siirretään ne haitalliset energiat siitä edellisestä suhteesta siihen uuteen suhteeseen. Tai jos me koko ajan pyöritetään mielessä jotain negatiivista asiaa, vatvotaan sitä, niin me koko ajan lisätään niitä energiasidoksia siihen negatiiviseen asiaan, joka vie meitä pois omasta voimasta. Ja solar ja sakraalisakra on ne kaikista haavoittuvimmat meissä, koska ne on ne tunnemagneetit. Ja se, että jos solar on pois tasapainosta, niin se vaikuttaa meidän sydänsakraan ja sitten se taas sydänsakra vaikuttaa kurkkuun. Mutta siitä myöhemmin. Sakrat reagoi herkästi, niiden pitää reagoida herkästi ja se tarkoittaa sitä, että me ollaan eläviä. Mutta pienillä meditaatioilla niitä voi hyvin helposti itse tasapainottaa ja siten lisätä sitä elämänvoimaa, kun me usein tosiaan aina osataan hoitaa itsemme fyysisesti tai muistetaan ehkä hoitaa fyysisesti, mutta meidän pitää muistaa hoitaa itsemme myös energeettisesti.
Ja sitten taas se sama asia, mitä mä aina jaksan paasata, niin se, että koskaan ei voi itseään rakastaa liikaa. Hyväksymällä, arvostamalla itseämme, tehdään sitä juurityötä. Saadaan vahvat juuret, jotta päästään sitten kunnolla kukoistamaan ja kukkimaan. Okei. Mut nyt tehdään pieni meditaatio. Pieni irtipäästämisen, vapautumisen meditaatio Solarille. Ottakaa nyt hyvä asento itsellenne ja sulkekaa hetkeksi silmät. Asettukaa itsenne ääreen. Ja viekää huomio solarplexuksen alueelle. Antakaa sen hengityksen vähitellen syventyä. Pallean rentoutua. Ja miettikää nyt joku asia tai joitain asioita, ihmisiä, muistoja, joista te haluatte päästää irti, joiden kantaminen ei ole hyväksi teille itsellenne, johon te haluatte kenties katkaista energiasidoksia. Ja sanokaa mielessänä tai ääneen, minä annan itseni vapautua tästä asiasta, nimetkää se asia. Ja tähän asiaan liittyvistä energioista. Kuvitelkaa nyt eteenne suuri nuotio, irtipäästämisen tuli. Ja asettakaa se asia tai ne asiat yksitellen sinne nuotioon. Pois poltettaviksi. Ja sitten nähkää, tuli sammuu ja se nuotio katoaa näkyvistä. Ja nyt viekää huomio solarplexuksen alueelle.
ja nähkää, kuinka sinne syttyy kultainen valopallo. Se vahvistuu ja kirkastuu. Ja puhdistaa koko solarplexuksen alueen. Se pyörii ja voimistuu. Poistaa kaiken, mitä et enää tarvitse. Poistaa pois kaikki negatiiviset energiasidokset. Huuhtoo ne yksinkertaisesti pois. Ja se valopallo laajenee niin, että muodostaa soikion, jonka sisällä kehosi on. Ja koko kehosi kylpee tässä parantavassa, hoitavassa valossa. Tämä valo palauttaa sinulle takaisin kaiken elämän voiman, joka sinulle kuuluu. Ja tämä soikio tuo elämääsi takaisin terveet rajat, joiden sisällä olet. Ja voit nyt sanoa itsellesi ääneen tai mielessäsi, minä olen valo. Kaikki minussa on puhdasta kirkasta valoa. Minä olen valoa. Kiitos. Se oli sellainen tänään. Ja ensi kerralla mennään taas uuteen sakraan. Voidaan hyvin, rakkaat kanssakulkijat. Ja kiitos.